Tervetuloa Suomen upeaan säähän, harmaata, kylmää ja masentavaa. Eikö olekin ihanaa? Mutta ei anneta sen pilata tunnelmaa, koska täällä tapahtuu kaikkea superjännittävää. Viime aikoina olen ollut kiireinen, en vain lasten kanssa, vaan myös kokkaamalla kotiruokaa joka päivä. Koska ilmeisesti kun lapset tulevat päiväkodista kotiin, he ovat nälkäisempiä kuin koskaan. Mietin välillä, että syökö kukaan muu tässä talossa ollenkaan, vai olenko päätynyt yksityiseksi kokiksi ihan huomaamatta. Opiskelen, jotta voin palata täysillä markkinoinnin pariin, ja ensi viikolla aloitan harjoitteluni. Hei Dingolla somemarkkinoinnin ihmenaissankarina. Olen niin innoissani, vihdoin pääsen taas tekemään sitä, mitä rakastan. Olen myös tavannut paljon uusia ihmisiä ja erityisesti uusia vaikuttajia täällä Suomessa. On ollut ihanaa kohdata niin paljon kansainvälisiä tyyppejä, koska tuntuu, että Suomi voi olla välillä vähän hiljainen. Mutta ei minun elämässäni. Ja kyllä, kahvilani Filippiineillä on yhä auki ja kaipaan sitä joka päivä. Joten jos satut olemaan siellä päin, please käy juomassa kahvia, ettei se mene konkurssiin, kiitos ja kumarrus. Mutta koska tavoitteena ei ole vain selviytyä, vaan kasvaa, tarvitsen lisää euroja. Joten herra, lähetä rahaa,